Moikka, mä oon Miia Mäki. Mä tulin nyt käymään täällä Suomen suurimmalla varavoimalaitoksella Fingridillä, joka avattiin tänä vuonna 2013 tänne Forssaan. Mä halusin tällä haastatteluvideolla vähän demonstroida, että miten mä sit toimisin energialähettiläänä. Mulla on tässä Jaakkola Nurpo, joka on töissä täällä, ja mä kysyn Nurpolta muutaman kysymyksen liittyen tähän varavoimalaitokseen. Onko se totta, että tämä varavoimalaitos maksoi yli 110 miljoonaa euroa ja tavoitteena olisi, että tätä ei ikinä tarvitsisi käynnistää? Joo, kyllä tämä on maksanut yli 110 miljoonaa ja tavoite on, että laitosta ei toivon mukaan tarvitsi ikinä käyttää, koska tämä on tarkoitettu ihan turvaamaan Suomen kantaverkkoa häiriön sattuessa. Okei. No sitten toinen kysymys, että voiko sä antaa mulle esimerkin tilanteesta, jolloin tämä laitos jouduttaisiin mahdollisesti käynnistämään? Joo, esimerkiksi sellainen tilanne voisi tulla, jos iso yksikkö, esimerkiksi ydinvoimala, tippuisi verkosta ja tarvittaisiin nopeasti sähkökapasiteettia kantaverkkoon. No sitten semmoinen kysymys, että millä tekniikalla tällä laitoksella, niin millä tekniikalla te tuotatte sähköä sitten hätätilanteen tulle? Joo, eli tällä laitoksella on 2 kaasuturbiinia, noin 150 megawattisia, jotka toimii sitten kevyellä polttoöljyllä eli dieselillä. Ja sitten onko totta, että nämä on ne dieselisäiliöt täällä ja niistä sitten saadaan se tarvittava? Kyllä, siinä on dieselsäiliöt 30 tunnin ajoa varten. No sit vielä tähän loppuun, sä oot työskennellyt energia- ja ympäristöalalla, niin mitä vinkkejä sä antaisit mulle tulevana energialähettiläänä tätä hommaa varten? Kyllä, pidät tuon oman positiivisen asenteen ja oppimishalun, niin sillä tällä alalla pärjää pitkään. Okei, mahtavaa. Kiitos. Kiitoksia. Tästä.